ihan ykkönen itselleni instituutioista on kirkko, jonka palveluksessa on tällä hetkellä. Ja kirkko on luonteeltaan, niin sehän on tämmöinen kansainvälinen ja kaikenlaisia rajoja ylittävä järjestö. Ehkä luterilaisuuden yksi heikkous ja toisaalta vahvuus on se, että se on vahvasti kansallisvaltioihin sidottu kirkko. Että se on se on vahvuus ehkä siinä mielessä, että se jollain tavalla voi hyvässä lykyssä toimia ihmisiä yhdistävänä voimana esimerkiksi Suomessa, mutta samalla se ajattelee, että luterilaisuuden pitäisi tulevaisuudessa olla vielä tämmöinen kansainvälisempi. Mä ajattelen, että ehkä elämässä on semmoista pahuutta ja kärsimystä, johon ei välttämättä ole mitään niin kuin sellaista vastausta, että miksi se, tai siitä on vaikea löytää mitään niin kuin hyvää näkökulmaa, mutta ehkä mä itse uskon siihen, että sit tuon puoleisessa niin jollain tavalla ne ihmiset, jotka ovat kärsineet erityisen paljon tämän elämän aikana, niin saa jonkinnäköisen kompensaatio siitä. Miten ihmistä tulee hyvä ihminen? Mitä on hyvä elämä? Mitä on oikeasti, ei semmoinen elämä, missä mä haan, ja se on oikeastaan täysin päinvastainen semmoiselle elämälle, missä mä vaan koitan saada itselleni kaikkea hyvää, vaan hyvä elämähän on ollut niin kuin länsimaisten teologian ja filosofian mielestä aina sitä, että ihminen omistaa jollain tavalla niin kuin oikeita arvoja, edustaa sitä, että hän on ystävällinen, hän on lempeä, hän on viisas. Semmoista arvot on aina niin kuin tavoiteltavia. Kristinuskon ajatus ja jotenkin luterilaisuuden ajatus on se, että sen takia me tarvitaan hengellisen elämänhoitoa, me tarvitaan kirkossa käyntiä, me tarvitaan rukoilua, me tarvitaan raamatun lukemista. Tarvitaan vaikka semmoista, että voidaan rohkaistua, että jos yhdessä kaksi kristittyä keskustelee, niin siitäkin voi ammentaa tämmöistä hengellistä voimaa, mutta että sitä ihminen tarvii hengellistä voimaa ja viisautta just tämmöisten välineiden kautta, jotta hän voisi kehittyä jatkuvasti niin kuin paremmaksi ihmiseksi ja lempeämmäksi ihmiseksi. Että kaikista suurin taisteluhan se, mitä ihminen käy, niin ei välttämättä ole mitenkään ihmisen ulkopuolella, vaan ihmisessä itsessään. Se, että miten minä voisin olla vaikka huomenna vähemmän itsekkäämpi ihminen kuin tänään.